Mitä on valo? Valo on energian muoto, joka valaisee maailmamme. Valoa sekä muuta sähkömagneettista säteilyä lähettävät kuumat ja energiset kappaleet ja aineet. Valo on sähkömagneettisen spektrin, johon kuuluvat esimerkiksi mikroaallot, ultraviolettisäteily ja röntgensäteily, ainoa osa, jonka ihmissilmä näkee. Me näemme esineet, koska ne heijastavat valoa silmiimme. Valo kulkee tyhjiössä 300 000 kilometriä sekunnissa. Mikään ei voi liikkua sitä nopeammin. Valo koostuu pienistä energiapakkauksista, kvanteista, mutta se käyttäytyy myös aaltojen tavoin. Säteet ja varjot. Polarisaatio. Diffraktio ja interferenssi. Väri. Valon kolme pääväriä ovat punainen, vihreä ja sininen. Jos sekoitat kahta pääväriä toisiinsa yhtä paljon, saat sekoitusvärin. Jos sekoitat kaikkia päävärejä, saat valkoista valoa. Eri väristen valojen sekoittamista sanotaan additiiviseksi värien sekoitukseksi. Näet, miten sekoitusvärit syntyvät, kun valon päävärit menevät päällekkäin ja sekoittuvat. Kun sekoitat punaiseen valoon saman verran sinistä valoa, saat sekoitusvärinä sinipunaista eli magentaa. Kun sekoitat siniseen valoon saman verran vihreää valoa, saat sekoitusvärinä sinivihreää eli syania. Yllättävää on, että kun sekoitat punaiseen valoon saman verran vihreää valoa, saat sekoitusvärinä keltaista. Jos sekoitat kaikkia kolmea pääväriä yhtä paljon, saat valkoista valoa. Pigmenttien sekoittaminen. Värien näkeminen. Television värit. Spektri. Valkoinen valo on yhdistelmä eri värejä. Punaista, oranssia, keltaista, vihreää, sinistä, indigoa ja violettia. Ne muodostavat spektrin, joka syntyy valkoisen valon kulkiessa prisman läpi. Kun jotakin kappaletta kuumennetaan, se alkaa hehkua eli säteillä sähkömagneettisia aaltoja, jotka näemme väreinä. Lämpötilan noustessa kappale säteilee yhä enemmän näkyvää valoa. Punainen näkyy ensin, koska sen energia on pienin. Sinisen on suurin. Spektroskopia. Sateenkaari. Kuvat. Kuva on esitys kohteesta. Jos seisot käsivarren etäisyydellä peilin edessä, kuvasi näyttää olevan saman matkan päässä peilin takana. Näet kuvasi sellaisena, koska silmäsi ja aivosi tulkitsevat heijastuneen valon siten. Tällaista kuvaa sanotaan valekuvaksi. Toisen tyyppinen eli todellinen kuva syntyy, kun kohteesta tulevat valon säteet muodostavat sen kuvan jollekin pinnalle. Todellinen kuva syntyy esimerkiksi kamerassa filmille. Kangastukset. Heijastuminen. Valon säteet, kuten kaikki aaltoina etenevät energian muodot, voivat heijastua. Valo heijastuu osuessaan kiiltävään tai hopeoituun pintaan, esimerkiksi tyyneen veteen tai peiliin. Heijastuksessa on mukana kaksi valonsädettä, kohteesta tuleva säde ja heijastunut säde, joka kimpoaa heijastavasta pinnasta. Säteet muodostavat yhtä suuren kulman heijastavan pinnan suhteen.
eli pinnan normaalin suhteen. Heijastuslaki. Koverat ja kuperat peilit. Huituoptiikka. Taittuminen. Taittuminen on kaiken aaltoina etenevän energian, myös valon, ominaisuus. Valoaallot etenevät tavallisesti suoraviivaisesti, mutta kun ne siirtyvät läpinäkyvästä aineesta toiseen, ne yleensä taittuvat. Taittuminen johtuu siitä, että valo kulkee erilaisilla nopeuksilla aineissa, joiden optiset tiheydet ovat erilaiset. Kun valo siirtyy esimerkiksi ilmasta veteen, sen nopeus pienenee. Tämä saa valon taittumaan, paitsi jos se siirtyy kohti suoraan vedenpintaan nähden. Taitekerroin. Linssit. Linssien käyttö. Laser. Sana laser, joka on lyhennys sanoista Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, tarkoittaa valon vahvistusta stimuloidun emission avulla. Laserilla valo saadaan keskitettyä kapeaksi säteeksi. Laserissa kiinteän aineen, nesteen tai kaasun läpi kulkee sähkövirta. Osa aineen atomeista saa lisää energiaa, jonka ne säteilevät pois kvantteina eli fotoneina, jolloin muutkin atomit alkavat säteillä fotoneja. Ne kulkevat edestakaisin kahden peilin välillä, kunnes päätyvät ulos yhtä ainoaa aallonpituutta olevana valona. Laserin käyttö. Hologrammit. Mitä on valo? Mitä on aika? Maan, kuun ja auringon keskinäiset liikkeet antavat meille erilaisia ajanmääreitä. Vuorokausi, 24 tuntia, on aika, joka kuluu maalta yhteen pyörähdykseen akselinsa ympäri. Kuulta kuluu maan kiertämiseen yksi kuukausi. Kalenterikuukausien pituudet vaihtelevat, mutta todellinen kuukausi on tasan 29,5 vuorokautta. 12 kalenterikuukautta on yksi vuosi, eli 365 vuorokautta. Tämä on aika, joka maalta suunnilleen kuluu auringon kiertämiseen. Joka neljäs vuosi on karkausvuosi, jossa on ylimääräinen vuorokausi. Aikavyöhykkeet. Ajan mittaaminen. Egyptiläiset mittasivat aikaa jo noin 5000 vuotta sitten. He jakoivat vuorokauden 12 tunnin jaksoon samaan tapaan kuin mekin. Ensimmäiset ajannäyttäjät olivat aurinkokelloja ja kelloja, jotka mittasivat muutoksia veden tai hiekan korkeudessa. Ne olivat varsin epätarkkoja ja vasta 1600-luvulla hollantilainen tiedemies Christiaan Huygens keksi tarkemman heilurikellon. Atomikello. Mitä on suhteellisuus? Suuri fyysikko Albert Einstein osoitti, että on mahdoton määrittää tarkasti, kuinka suurella nopeudella kappale liikkuu. Sen nopeus voidaan määrittää vain suhteessa johonkin vertailukohtaan. Ainut poikkeus on valon nopeus. Valo näyttää yllättäen kulkevan samalla nopeudella, riippumatta mittaajan nopeudesta.
Einstein osoitti, että myös massa, vetovoima, etäisyys ja jopa aika ovat riippuvaisia vertailukohdasta. Jos matkustaisit yhdessä näistä raketeista ja katsoisit toista rakettia, voisit mitata nopeutesi vain suhteessa siihen tai johonkin tähteen. Ellet voisi mitata nopeuttasi suhteessa tähtiin ja toinen raketti menisi edelle, se saattaisi johtua sen vauhdin kiihtymisestä tai oman rakettisi vauhdin hidastumisesta. Suppea teoria. Suhteellisuuden kokeellinen todistus. Yleinen teoria. Einsteinin vetovoimateoria. Mitä on aika? Mitä on sähkö? Sähkö on negatiivisten varausten eli elektronien virtausta. Elektronit ovat hiukkasia, joita on kaikissa atomeissa. Sähkövarauksen yksikkö on kulombi. Sähkö on hyvin monipuolinen energian muoto, joka voidaan muuttaa useiksi muiksi energiamuodoiksi, esimerkiksi valoksi ja lämmöksi. Sähköä on kahdenlaista. Tasavirtaa, joka kulkee vain yhteen suuntaan, ja vaihtovirtaa, joka vaihtaa suuntaa 50 kertaa sekunnissa. Sähkövaraus. Johteet ja eristeet. Sähkön yksiköt. Virtapiirit. Virtapiiri on suljettu johdin, joka lähtee virtalähteestä ja palaa siihen takaisin. Siinä on kolme pääosaa: virtalähde, johdin ja kuorma. Generaattori tai paristo tuottaa virtaa, johdin kuljettaa sitä ja sähköä kuluttava laite, esimerkiksi lamppu, muodostaa kuorman. Piiri on kytketty sarjaan, kun sen komponentit, paristo, katkaisija ja lamput, ovat samassa silmukassa. Jos virtapiirissä on jokin katkos, lamput sammuvat. Rinnan kytketty piiri jakautuu haaroihin. Jos yhden haaran piirissä on katkos, sen haaran lamppu sammuu. Virta kulkee kuitenkin toisessa haarassa ja sen haaran lamppu palaa edelleen. Sähkön mittaaminen. Sähkön yksiköt. Ohmin laki. Sähkön tuottaminen. Melkein mikä tahansa energian muoto voidaan muuttaa sähköksi. Tavallisimpia menetelmiä sähkön tuottamiseksi käytetään muun muassa paristoissa ja generaattoreissa. Paristoissa kemiallinen energia muuttuu sähköenergiaksi. Useimmat generaattorit muuttavat lämpöenergiaa, polttoainetta polttamalla, sähköenergiaksi. Jotkut generaattorit tuottavat sähköenergiaa luonnon omista energianlähteistä, kuten auringonvalosta tai tuulesta. Paristot. Paristotyypit. Generaattorit. Flemingin oikean käden sääntö. Staattinen sähkö. Toisin kuin sähkövirta, staattinen sähkö ei virtaa. Sitä syntyy sähköisesti neutraalin aineen menettäessä tai saadessa elektroneja, sähköisesti varattuja hiukkasia, jolloin sitä tulee positiivisesti tai negatiivisesti varattu. Voit synnyttää staattista sähköä hankaamalla ilmapalloa vaatteitasi vasten. Elektronit siirtyvät vaatteista palloon, jolloin pallosta tulee negatiivisesti varattu ja vaatteistasi positiivisesti varatut. Syntyvä staattinen sähkö vetää puoleensa pieniä ja kevyitä esineitä, kuten paperin palasia. Salamointi. Taivasta valaisevat salamat ovat pilvisalamoita, jotka lyövät myrskypilven sisällä. Maasalama iskee pilvestä maahan, jolloin syntyy sähköisesti varatun ilman muodostama kanava.
Vastasalama iskee välittömästi kanavaa pitkin maasta myrskypilveen. Elektroniikka. Elektroniikka on melko uusi fysiikan haara, joka on yhä merkittävämmässä asemassa meidän elämässämme. Se keskittyy tiedon siirrossa sekä erilaisten laitteiden, kuten tietokoneiden hallinnassa käytettävien signaalien tuottamiseen sähkön avulla. Näissä laitteissa on virtapiirejä, joissa kulkee sähkövirta. Virtapiirin hallintaosia sanotaan komponenteiksi. Niitä ovat esimerkiksi diodit ja transistorit. Komponentit voivat vahvistaa virtaa, kytkeä sen päälle ja pois tai muuttaa sen suuntaa. Puolijohteet. Diodit. Transistorit. Mitä on sähkö? Magneetit. Magneetit vetävät puoleensa rautaa ja kaikkia aineita, joissa on rautaa. Magneeteissa on kaksi napaa, pohjoisnapa ja etelänapa. Raudassa ja teräksessä on atomien muodostamia magneettisia alueita, alkeismagneetteja, jotka ovat magnetoitumattomassa aineessa sekaisin osoittaen eri suuntiin. Kun rauta tai teräs magnetoituu, alkeismagneetit kääntyvät osoittamaan samaan suuntaan. Kunkin alkeismagneetin toinen pää osoittaa kohti magneettista pohjoisnapaa. Magnetoitumattomassa teräksessä on atomien muodostamia ryhmiä, joita sanotaan alkeismagneeteiksi. Ne osoittavat kaikkiin suuntiin, jolloin niiden magneettiset vaikutukset kumoutuvat. Jos terästä kosketetaan magneetilla, se magnetoituu. Tämä johtuu siitä, että magneetti saa teräskappaleen alkeismagneetit kääntymään siten, että ne osoittavat samaan suuntaan. Magneettikentät. Maan magnetismi. Kompassi. Sähkömagnetismi. Sähkö ja magnetismi muodostavat yhden maailmankaikkeuden perusvoimista, sähkömagnetismin. Ne ovat jatkuvassa vuorovaikutuksessa ja niiden välinen yhteys on tärkeimpiä fysiikassa. Esimerkiksi johdossa kulkeva sähkövirta synnyttää magneettikentän, ja jos magneetin voimaviivojen poikki kulkee jokin kappale, siihen syntyy sähkövirta. Nämä ja monet muut ilmiöt muodostavat pohjan nykypäivän tekniikalle. Sähkömagneetit. Tätä jättimäistä sähkömagneettia käytetään romuliikkeessä raskaiden metallikappaleiden nostamiseen. Kun virta kytketään pois päältä, magneettinen vaikutus lakkaa ja kappaleet putoavat alas. Sähkömoottorit. Sähkövirta kulkee hiiliharjoista käämiin, joka muuttuu silloin magneetiksi. Kestomagneetin magneettikenttä hylkii käämin magneettikenttää ja saa käämin kääntymään. Kun käämi on ohittanut pystyasennon, kommutaattori kääntää virran suunnan käämissä. Käämin puolisko, joka nousi äsken ylöspäin, laskeutuu nyt alaspäin. Kääntämällä virran suunta puolen kierroksen välein saadaan käämi pyörimään jatkuvasti. Flemingin vasemman käden sääntö. Muuntajat. Röntgensäteilyn löytyminen. Radioaaltojen keksiminen.